torilla ja lopulli tämän kauden kungipelaaja Ville Meskasen ja Ville Kohan kanssa. Ja toivotaan kaikkein hyvää, jos tähän kauteen on lähtenyt rullaamaan oikeaan suuntaan ja toivotaan, että se jatkuu. Ja tietysti Rinkelin voimalla niin mennään eteenpäin, eiks vaan? Juuri näin, juuri näin. Kyllä. Rinkeli on isos osas. Ville maaleja niin. Ja vireettä kyllä tällä hetkellä. Joo joo. Ja mikä sen lappeenrantalaisempaa kuin Saipa ja Juho Pulli Viipuri Rinkeliin? Kyllä, nimenomaan. Ja nyt ollaan saatu Rinkeleitä jäähalliikin pelitapahtumaan myyntiin. Hyvää päivää. Loistava juttu. Hienoa.